se mikä tässä on hienoa on se, että Jussi on ollut nyt meillä TET-jaksolla tässä 1,5 kuukautta. Ja Jussi on myös täältä basisti, niin että se on mennyt hienosti tää TET-jakso ja Jussi on saanut töitä tämän niin kuin TET-homman ansiosta. Voitko sä kertoa, että minkälainen projekti sulla on? Niin kuin... No mä pääsin tanssiorkesteriin soittamaan nyt. Tanssimusaa. Sä menet soittaa sinne käsittääkseni bassoa, eikö? Joo, juuri tätä samaista bassoa. Aika makea juttu. Tästä voidaan vetää varmaan loppukaneetti, että ei mikään turha TET-jakso. Että ei jos tekee töitä isosta sydämestään ja... Ja tämäkin tuli ostettua näillä Arto antamilla rahoilla. Ei ihan kukaan mennyt hommat. Musiikki on hieno laji. Aivan pimeätä juttua. Me toivotaan sulle niinku... Oletko sä syönyt pizzas muuten? Hienoja tanssimusiikkihetkiä. Ja... Kiitos, kiitos. Läkses lahjana. Auto tuli ja korvarenkaat. Okei, ja kaularenkaat. Onnenrenkaat tuli. Ja pari juotavapulloa ja ehkä kaikista... Oi. Näitten selviytymispakkausten jälkeen tää kovin pakkaus on. Tää saa niinku jatkumoa tää. Tää alkaa olla jo 6. levy. Tutti frutti. Kato. Siellä. Se on johtaja. Sä saat panna johtajan kuvan seinällä. Ettei pääse totuusunoon. Niin. Nimenomaan. Näytä Jussi sun uutta korua. Noniin. Tää on hieno. Tiedätkö sä mitä? Siis toihan ei oo koru, vaan toi on sykemittari. Se ottaa kaulapulssista vähän virtaa. Yes! Hyvä pojat. Arvostetaan. Mikäs nyt mennään se pyhä toimitus? Vai? Pyhä toimitus ja ei se vidarussa. Noniin. Mennäänkö Pyyhkäseen? Aivan varmaa. TET-Jussista tuli nyt ammattilainen. Tästä päivästä alkaen. Näinkö on? Voi kiitos sulle. Kiitoksia. Joo, kiitos. Ottakaa se nyt kuvat, nyt lähdetään menee.